Moi! Missähän se Kiia? Kiia! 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 Mikä testi? Mun piti käydä kaupassa. Kaupassa? Joo. Tää video liittyy kauppaan. Tän videon aiheena on maistellaan mun ja ton lempiherkkuja. Aloitetaan sillä, että me esitellään mitä näyttää jalan. Kitles ja muuta. Jotain me TV-mikset. Feikki spraittia. Se on halvempaa. Feikki spraittia. Niin se on feikki. Se on feikkiä. Sitten mulla on Pepsi Maxi. Ahaata. Aha. Ja sitten silmähuna. Molemmilla on kaksi. Wow. Mitkä värit sulla? Mulla on vihreä ja keltainen. Punainen ja keltainen. Okay. Mistä aloitetaan? Aloitaks eka ahaa? Joo. Tää on siis yksi mun lempisuklaasta, jota haluan maistaa. Ai tää on tällä, että mä luulen, että sillä on lakua. Ei tää oo lakua. Tää on oikeesti hyvää. Se on kovaa. Au! Se on mennyt homma. Sulla on vähän mieleen pätkis. Täällähän on, mutta ei niin. Tässä on vähän eri maku. Ja jos haluat maistaa, ne on tosi halpoja näissä S-kaupoissa, että varsinkin Lahe laitumella ne on tosi halpoja. Mä syön myöhemmin. Niin seuraavaksi on mun varpaatta. Studiovalot. Sitten kun mä syön näitä rollit, niin älä heitä niitä pois. Tai nää kuoret, niin älä heitä näitä kuoria pois. Vaan. Perfekto. Tuoksi on niin hyvä. Koska mulla on yksi hyvä tapa, miten mä voin molemmat myöskin toisiamme juomia. Mitä? Otetaanko nyt vaikka nää? Vain jää. Koska siis mulla on hyvä idea, miten mä voin tehdä yksi järkevä systeemä. Tarvitko apua? En missään nimessä. Mulla on erikoinen tapa syödä näitä. Mä yleensä syön ekana tämän väriosan. Hyviksi. Se on ihan limaan. Kai sä tiesit, että ne on oikeita. Kenen silmää mä syön jo? Sä syöt sen jonkun animehahmon ja mä syön jonkun animehahmon, mut tää veri on hyvä. Ei se oo aitoa verta. Maista. Onko kirpeellä? Ei tää oo kirpeellä. ASMR-video. Teknisen häiriöiden takia piti paussaa video ja nyt me keksittiin meidän uusi keksintö. Meillä on toistemme juomia tämmöisessä tässä. Onks se hyvä? Mä en tykkää kokiksesta enkä pepsistä. Toi ei maistu millekään. Okei, mitä seuraavaksi?
Joo. Mulla on yksi tärkki, mitä mä haluan maistaa tosta. Se maista kaikki. No okei. Pitääks mä ottaa tää niinku sokkona? Ei, se on muuta tommonen. Ei, hei, hei. Mä haluan tämmönen. Syö ne molemmat. Hei. Hmm. Mä otin siis tämmösen luun ja no, kolapullon. Ja älkää välittäkö tällaista äänestä. Tää on lapsi. Siis jos jopiamme takaisin tehdä näin kulapulla, on se, että mä imeskelen näitä, että mulla tulee sininen kieli. Laittakaa. Valaistus siirtyy hetkeksi pois. Oikeasti. Okei. Okay. Miten niin, niin siitä tuli kaksi? Ai. Joo, jatketaan. Mitä sitten? Tissä. Mitä sokkona? Väärin. Peltää. Eli sitruuna. Punainen. Eli oliks tää mansikkakiivi? No jep. Niin tää on hyvää. Ota toinen. Eiks se oo hyvää? Mä keksin. Ja seuraava idea, mitä voitaisiin tehdä. Okei, näin yksi jäämikkovideo. Missä jättää sukkana tuottaria sitten. Tehdäänkö? Tää nyt tulee toinenkin video. Ota. Haluaisi muista vielä. Voisi saada violetti. Mä saan violetti. Se on hyvää. Niin, mä jätän toisen siinä. Tässä on. Mulla on siis vihreät silmät. Niin. Ja hänellä on siniset silmät. Eli toi efekti. Mä otan mun silmän nyt irti. Mulla on kolme silmää. Tuo tuohon keskelle otsaa. Nyt tää on fiksun näköinen. Me syödään nää. Koska ei jaksa tehdä ASMRin. No, mä en syökkä ole tuolla yleisössä. Thank you.
pitkän hiljaisuuden. Kuka on sun lempiluutopettaja? Ronnie Back. Okei. Mun yksi lempiluutopettajista on Ronnie Back ja Pakpa. Disco. I say disco, you say party. Disco, disco, party, party. Mitä me sitten tehdään? En mä tiedä. Mä olen maisteltu. Mä en hyvä idea, mitä me tehdään. Ei kyllä mua pitää sinne. No, mä et sussa pussi ei ole nyt reikää. Älkää kokeilko kotona. Ei se sanoo. Jos pussissa on reikä, niin sitä katsoa. Miks sä matkit mua aina? Mä sain ekan idean, että mä voisin syöttää mua ahaan. Mä sain sen idean, kun mä laitin tuon pussin tohon. Nyt ollaan kaikki maisteltu. Heippa!